No niin, meillä on ollut tässä aina joskus tapana, että otetaan kysymyksiä täältä Timon päästä. Meillä on Timo tosiaan täällä mukana aina täällä meidän studiossa ja katsotaan, mikä meillä olisi tänään aiheena Timon päässä. Katsotaan. Täällä on mitä? Tyhjä pää. Tyhjä kolisee. Timo, tyhjä kolisee. Ihme homma, kun eihän tässä nyt ole kuin päivä pari aikaa, niin Timolla oli hirveästi asiaa iltapäivälehdistä taas. Osaatko muuten arvata, mistä hän kertoo? Haukku persuja tietysti. Mistä arvasit? Se ei ole vaikea arvata. Kyllä musta tuntuu, että ihan aika lailla tyhjä täällä vaan kolisee, joo. Mutta ei mitään, tehdään kuule sillä tavalla, että me jatketaan ja odotellaan, että jos tähän Timon päähän tulisi meille lisää asiaa ja lisää täytettä, niin aletaan käsittelemään niitä. Näin me tehdään. Nyt ei muuta kuin onnekasta jatkoa. Morjens. Morjens.